Ciao ja tervetuloa Skywarsien pariin. Tänään pelaillaan vähän Hypixelissä ja. Toivottavasti tykkäät tämän videosta, jos tykkäät, heittäkää tykkäsit tilatkaa kanavia, jos et ole sitä vielä tehnyt. Mut hei, tälle videolle koittaa saada 30 tykkäystä, jos me saatais se, niin se olisi oikeastaan aika hienoa. Joten testataan. Katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi ja nähdään matsien parissa. Okei, mä triggeröin ihmiset tosi paljon, jolla on tosi huono netti. Oi, oi, niinku oikeesti tosi paljon mun menee muti. Oh, surullista. Et sillä menee muti ihmisiä, jolla on huono netti. Mutta niinku koittakaa please hankkii parempi. Please. Mulla on hyvä netti oikeesti. Mutta niinku mun huono kone ei vaikuta kenenkään muun pelaamiseen. Teen huono netti vaikuttaa muun ja muiden pelaamiseen tosi paljon. Joten please, korjahtakaa asia. Okei, toi oli vähän silleen, etsikä tänne ei kiinnosta. Mut mua häiritsee, koska mä oon nyt muutaman pelin kuollut. Voinut netti sille ihmiselle. Lol clutch. Nyt voidaan mennä midi. Okei, heippa. Ei tuu ikään. Sarkasmi kyllä tulee. Hei jätkä, on ottaa sitten laittaa chestplatein päälle. Otti se ihan vartavasta pois. Kuomasin, että mä tuun. Noni, sitten. Seuraava. Siellä. Noni, sitten. Mä en jaksa olla tällainen. Häh? Wait, what? Okei, okay, perus. Itse asiassa seuraava ihminen on varmaan jossain hyvällä tuurilla. Siellä. Mä luulin, että mulla oli voi. No niin, kattokaa nyt. Jätkät vaan saakeli friisaali ihan mun ahjassa. Ei, mutta ei oo edes paha. Vaan se, että kun ne pätkii, niin se on pahin. Hello. Okei. Okay. Aha, tää on MPP++, nice, ei paha. GG ja me mennään seuraavaan peliin. Mä rupen pikkuhiljaa harkitsee itsemurhaa. Ei, mutta tervetuloa ja koittaa nyt please saada tää kuvattua, koska mun menee motivaatio oikeasti. Orka, mun FPS please. Silleen niinku, please yritä edes toimii. Ihan vaan mun vuoksi droppaa 3. Nyt vittu. Siis toi on semmonen, mikä niinku mulla on tommonen fiilis koko ajan, että niinku just silloin kun sen pitäis toimia, niin se on se haista itse vittu, mä puton 3. Niinku esim. Äsken se putos taas. Mun aimi, please. Mun aimi ei oo musta kiinni, se on mun FPS:stä. Voin käyttää tota tekosyyn. XD. Noni, sit. Sitten mennään fightaan, sitten mennään fightaan. Noniin, fightaan. Ooooooo, strenalla läpi vaan. Sitten vedetään tosta speedi. Fightaa. Heippa. Sitten, fight. Noniin, ja siitä. Power 3 mä halusin. Noin, ja sitten otetaan nää host ja eiku. Kengät ja kypärä. Please se kypärä, siinä, noni. Ei älliä täällä pelissä kuin. Tää on. Come on, tää on Minecraft. Et se on hakkuluu saada ihmisten. Ihmisiä. Sen perusteella, että pelatte Minecraftia. Se on hauska, kun sulla on ne aidat siinä, sä et pysty lyödä mua. Okei. Ja nice reach. Okei, ottaa S. Ei, mä en pystyn ottaa S. Lol. Se hakku mua reach hackeriksi. Seriously. Okei, katsotaan nyt miten tää menee ja toivottavasti mua ei bännätä. En tiedä. Mä vähän epäilen, että ei. Koska se oli vaan MVP. Joo,
jos se Watch Dogs reporttaa, mutta niin Watch Dogs tulee katsomaan mua ja sitten vaan kirjoittaa silleen, että ei löydy tarpeeksi todisteita. Koska, yksi, se ei kuvannu, ja, tai en mä tiedä kuvasko se, ja kaksi, niin tota, mä en häkänny, ja mä en oo hyvä, joten se tuskin bännää mua siitäkään. Joo. Okei, kun te huomaatte, niin se ei tykännyt siitä idasta, että mä friendaisin sen. Okei, täällä on yksi HP tästä. Tadaa! Okei, se oli siinä. Mennään seuraavan tyypin luo. En tiedä. Katsotaan, jos mä saattaisin voittaa jopa tän. Ja jos mua haukuttaa sitä säkkäriksi, olisi hauska. Okei, no niin, siinä. Pearlit. Toi ja toi. Ahaa, tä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 t
tähänkin, mä saan sut kiinni. Lol. Se olisi GG, kiitti kun katsoit tämän meikäläisen video. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäys. Tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi ihan sitten ciao.